Näin vuoden viimeinen mestiskamppailu Kalevan kankaalla Jukureiden ja Pelittojen välillä on ohi. Kotijoukkueelle ottelu päättyi 5-2. Janne Sinkkonen pelität ja Jarno Pikkarinen tutusti Jukurit pöydän ääressä. Janne, minkälaista miettiä tuosta äsken käydystä kamppailusta? No ei se mennyt ihan niin kuin suunniteltiin. Tarkoitus oli puolustaa keskustaa vahvasti ja se eka erä oli kaikkea muuta kuin sitä. Saatiin vähän kantamoinen ja toinen erä puolustettiin hyvin, mutta oli tarkoitus vähän pitemmälle kaveria painostaa tuossa yhden maalin johossa, koska kyllä siellä alkoi voimasanat lentää sielläkin, että saatais joku paikka siihen vielä vastaiskuun. Paremmalle me tänään hävittiin, ei siinä ole epäselvyyttä. Mutta ensimmäinen vaihto ja kaksi isoa virhettä ja sitten se kaula kasvoi kahteen ja se usko varmaan vähän siinä lopahti, mutta niin se eka erä kokonaisuudessaan niin oli aika kaameita, mutta hommat jatkuu huomenna ja perjantaina taas pelataan. Perjantaina taas pelataan, jos vielä kuitenkin hetki muutama sana tästä pelistä. Sanoit, että siinä keskialueella tuli kiekon menetystä ja sitä, ette saanut tukkoon, niin se kyllä kuului tänne lehterille asti, että jossain vaiheessa kyllä keskustelit pelaajillekin ja siinä sattui niitä virheitä. Mitkä luulet, että siinä sitten, jos mennään noin virheiden taakse, niin mitä asioita siellä sitten oli? No ne nyt on, nämä analysoidaan muualla kuin tässä ne virheet, mutta se, että se keskustan puolustaminen, me tiedettiin, että ne toimittaa paljon kiekkoa ja ne maalit siinä ekassa erässä ja paikat, niin ne tulee siihen, että meidän maaliedusmiehet ei oikein ihan hereillä ole ja me tuplataan siellä ja keskialueella, niin se oli vähän pelokasta katta vääriin asioihin keskittymistä, että se heitti kiekkoa siihen, tiedettiin, että ne kääntää. Siinä ei pitänyt hävitä niitä kiekkoa niin paljon, vaan piti pystyä yksinkertaisesti syvään pelaamaan ja sieltä asti puolustaa sitten. Mutta se oli tänään tällä. Erikoistilanteita teille oli, tarjottiin muutaman kerran ylivoimaa ja vielä tietysti tuo ottelun ihan viimeiset hetketkin, niin siinä 5-3, että siinä olisi ollut pientä ollinkortta päästä mukaan, mutta ei ylivoima tänään, ei sanoa oikein toiminut. No oli hyvä alivoima vastassa. Hyvä alivoima vastassa. Pike, onnittelut 5-2 voitto. Minkälaiset mietteet kotijoukkojen leirissä tuosta kamppailusta? Niin kuin Janne sanoi, niin ainakin aika sekavaltahan se vaikutti. No joo, eka erä meillä oli pirteitä pelaamista ja luottiin iso määrä paikkoja siinä ja numerot tietysti oli mitä oli eka erän jälkeen, mutta ne olisi voinut olla vähän reilummatkin. Sitten meidän hyökkäyspeli kyllä tylsy ja kahdessa viimeisessä erässä niin se ei ollut hirveä määrä, mikä luottiin paikkoja. Enemmän luottiin kuin vastustaja, mutta kuitenkin se tylsy siinä. Ja tietysti hekin puolusti hyvin omissa keskustassa ja vähän jäättiin ulkopuolelle ja ei käytetty pakkeja riittävästi ja se oli semmoista. Vähän sumputtu se meidän pelaaminen siinä mutta tietenkin, että kolmannen erän alkuun saatiin 4-2 maali, niin kyllä se jollakin tavalla vapautti sitä pelaamista ja tavallaan toi niin kuin vielä sen tarvittavan raimon siihen, että se viideskin maali kaivettiin. Ja järkevästi puolustettiin tänään, että ei me montaa maalipaikkaa annettu. 5-5, niin 3-4 paikkaa, niin se on kuitenkin aika hyvä määrä. Ja hekin ihan puolustunut tässä sarjassa niin peristä toiseen ja illasta toiseen hyvin ja päästänyt vähän maaleja. Että semmoinen kärsivällisyys piti kuitenkin tänään, niin se oli tärkeä juttu. Kääntäen tietysti niin päin, kun tuossa Janne sanoi, että koittivat sinnitellä siinä maalin tappioasemassa mahdollisimman pitkään, niin tietysti tuo kolmannen erän alku, niin antoihan se aika paljon sitten virtaa ja boostia sitten kotijoukkoille. No joo, kyllä, totta kai se oli psykologisesti tärkeä sen paikka, se maali, että ehdottomasti. Teiltä oli paljon miehiä pois ja siellä oli vähän vajaatakin, että siellä joutui pikkusen peluttamaan siinä Nöyrässä ja Rotlan laidassa kierrättämään ukkoja. Aiheuttiko se ongelmia tuolla pelutuksen puolella? Ei se aiheuttanut, että meillä oli yhden hyökkäjän vajaus tänään ja siinä tuli tuplakuormaa jollekin, mutta ei se oikeastaan aiheuttanut. Sen verran vielä Jannelle, Jani Keinen tänään pois kokoonpanosta, mikä hänellä oli? Kuumessa, että kyllä se meidän pelissä tietenkin näkyy, että ykkös-kakkosentteri on sivussa. Hyökkäyspelaamista on aika paljon pois, mutta josko toinen tulee perjantaina ja toinen keskiviikkoista. Näin se nähdään. Tämä oli vuoden viimeinen ottelu Kalevan kankaalla. Kiitoksia tästä vuodesta. Jatketaan tammikuussa ja silloin 4. päivä saapuu tänne Hokki.